hirveä hammaton läski tässä nyt. Ajattelen taas esitellä ostokset, mitä tuli tuota Riismasta haettua. Ihan tästä pussukka eka burgeri. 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 Oho, burgeri. Kappas. Burgeri. Mikäs täällä? Burgeri. Burgeri. Yllätyksenä. Burgeri. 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 Oi oi. Burgeri. Mikäs, mikäs? Burgeri. Burgeri. Oho. Burgeri. Burgeri. Oi oi. Burgeri. Burgeri. Sitten vielä burgeri. Ja oli täällä sitten hampurin soosiakin. Ja sitten täältä vielä herrepuusta. Suolin kurkkusalaattia. Sosasola. Sosasola. Maitua. Megavisa. Megatavu. Megalodon. Ja Megapaula. Semmoiset ostokset oli. Tällaiset ravinteikkaat ja herkulliset. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni mansikki kivesvesi. Oi. Pitipäs hyvä. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjesta.